Tuttuska, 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 tuttuska. What is up, everybody? Welcome to the Tuska Show. I am Sammy, your host, and as you probably may know, we got a killer fucking episode coming in to all of you. Stay tuned as fuck! Hello, I'm Jaska from Children of Bodom, and you're watching Tuska Show. Alright, so today's episode is pretty fucking special, and wait, let me think, why the fuck is it so special? Oh yeah, maybe because this is episode number motherfucking 10! Holy shit, dude, you're right! The springtime is coming in pretty slowly but surely. The summertime is almost here. And guess what, people? 58 motherfucking days until Tuska opener! Alright, people, so before I tell you all what's gonna be happening in this episode of the Tuska Show, I've just got to tell you about this one record that I've been listening to almost non-stop since it came out a few weeks ago. This record is called You Are We by the band While She Sleeps. Fucking amazing record. I'm sure all of you want to check this out. So go get the record, listen to it, and fucking support the band. This shit rules. And I'm sure there are tens of albums that have been released in the last few weeks that maybe I don't even know anything about. So please, people, please comment some great records that have come out in the last few weeks, and maybe I will give a shout out to one of these records. Do it now, people. As we are celebrating the 10th episode of the Tuska Show, in this episode we're gonna be celebrating the word of fucking techno metal. And today we're gonna be traveling to Lutakko, which is one of the coolest and one of the sickest venues in Finland, and it is in our hometown of Jyväskylä. We're gonna be talking to the dudes in Turmion Kätilöt, which is a household name for fucking techno metal in Finland, and we had such a great time with these guys, so enjoy what you're about to see. Peace out, people. Me ollaan Lutakossa, vittu maailman paras venue. Ja meillä on täällä takahuoneessa Turmion Kätilöt. Mulla on tässä läppärillä muutama kysymys, mitä mä ajattelin, että mä olisin kysynyt jätkiltä. Mutta pikkuhiljaa alkaa näyttää siltä, että eihän mä tarvi mitään kysymyslistaa. Tää juttuhan varmaan alkaa lähteä aika hyvin tästä. Raaka P, mitä kuuluu? Kukku luuruu. Ei tässä vappu 2017 häämöttää, niin me koitetaan tässä vähän niinku starttaa tänne Jyväskylään sen, ja kyllähän sä tiedät, mitä se tarkoittaa. Todellakin, ja siis mikäs sen siistimpää, kun huomenna on tosiaan vappuaatto ja ulkona sataa lunta. Miten kommentoit tätä asiaa? Mitä helvettiä täällä tapahtuu? Kädet ilmaan! Vittu, hienoa. Mut tosiaan, meillä on sellainen homma right now. Me päästään näkemään, mitä MC Raaka P meikkaa ja valmistautuu keikkaan. Eiköhän aloiteta saman tien? Joo, housut pois vaan. No ei. Eli mistä sä aloitat? No ensin otetaan tuoksut meikeistä. Että onko ne kunnossa? No onhan ne. Kyllä vain. Valkea pohjaväri. Itse olen valkea myös, mutta käytän mustaa päällä. Elikkä otetaan täältä tämmönen sieni, joka vaatii kopistelua hieman erityistä syistä. Ja avataan korkki. Kuten näet.
siinä on pikkusen jäänyt tummaa vielä mukaan, mutta kun oikein hierotaan näin, niin saadaan tämmönen hyvä harmaa tekstuuri aikaiseksi. Sen jälkeen siitä vaan haastattelijan naamaa. Laitat sitä enopan naamana. Eli tästä keskeltä lähdet tekemään tämmösen vittumaisen viivan. Sitten kun se näyttää hölmölle, niin maalaa koko pää. Se on melkein valmis. Siitä se lähtee. Joo. Sitten kun se näyttää pakastimelta tullilta mieltä. Pakko muuten kysyä tässä vaiheessa, onko teillä mitään, mistä te ostatte nämä meikit, tai onko teillä jotain diiliä näiden kanssa, jotain endorsementtia? Nämä ovat varastettuja. Eiku oikeesti, Supracolor on tämmönen oikein paras. Käyttäkää tätä. Minä en tiedä, mistä me tämä hommattiin. Hietalan Marko huutaa taustalla silleen jotain. Hän ei käytä ollenkaan näitä. Muikkuli Marko. I love you. Sullahan muun muassa nyt seisoo vieressä mies, joka on ihan vastikään nyt liittynyt tähän joukkoon. Saadaanko pieni esittely? Terve, Solini Saku vaan, morjesta. Miten on lähtenyt pyöriin tämän joukon kanssa? No, jos tuolla viime viikonloppuun mietittiin, niin pyörii muuten helvetin kovaa kyllä ainakin, että se oli ihan hurjempaa se, mutta kaikin puolin hyvin. Tässä tuntuu olevansa niin kuin ihan kotona ja päässyt bändiin mukaan, ei ole mikään sellainen fiittaaja olo, vaan ihan niin kuin osana porukkaa, ja niin se pitääkin olla. Se on hemmetin hienoa. Ja mä en ole päässyt näkemään vielä sun meikkihommaa. Onko sulla vähän tällainen, niin kuin kiss-aiheinen? Tänään voisi olla vähän kissipi, kun siellä oli VR noin kiveen jätki oli vetänyt kissimaskiin, niin ehkä sitä voisi itsekin vähän antaa tribuuttia sinne. Mistä löysit tähän herrasmiehen ja miten päätte ottaa hänet messiin? No mä julkaisin aikoinaan heidän levyyn. Sitten on nauhoittanut hänen lauluaan joskus aikoina ja sitten mietin, että kukahan laulaa hyvin, niin tuo. Kommentoitko jotenkin? No nöyräksä tollanen vetää, mutta onhan tätä yritetty. Ei kai sinä. Otin parhaan mitä tiesi. Onko Lutakon punaviini hyvää? Ota vähän. On todella hyvä. Tällä mennään keikka. Tämä on täydellistä. Se on tasokasta VR punaviinia ajoissa. Joo, mä en ikinä tuijota noita etikettejä. Makuahan se sanoo, että jos on paska, niin se on, ja jos on hyvä, niin hyvä. Tämä on todella hyvä. Sillä mennään. Erittäin hyvä. Kiitos. Kaasutesti! Hei, mitä kuuluu? Helvetin hyvää. Mä oon tosi hämmentynyt, kun mä eilen mietin, just kun mä tuun haastattelemaan teitä, että puhuttelenko teidän oikeilla nimillä vai teidän taiteilijanimellä? Mutta Bobille se on molemmat sama. Aivan. Synnyit siis Bobby Undertakerina. En, mutta minua kukaan puhuttelee minun oikealla nimellä paitsi vaimo. Okay. Ja lapset. Tai no eikä neinekään, nekin Sanna vaan iskä. Hemmetin hienoa. Tää kaikki tehdään, koska Tuskalla on 20-vuotisjuhlat tänä vuonna. Oletteko Turmioiden kanssa kuinka monesti ollut Tuskassa? Tuleeko mieleen? Minun aikaan ollaan oltu käsittääkseni 2 kertaa. Minä en muista kuin viimeisimmän kerran. No niin, eli siis itse asiassa joo. Voin sanoa, että kätilöt on ollut ainakin 3 kertaa, koska yhden kerran minä olen nähnyt heidän soittamaan, sillä silloinkin oltiin Meltin Detsinillä soittamassa siellä. 3 kertaa ainakin varma.
Jos on enempää, niin joku voi korjata. En tiedä. Hemmetin hyvä. Ja tuleeko tuskasta mitään muistoja mieleen erityisesti? Huhhuh. Kaikenlaisia. No mutta jos nyt pysytään asiassa, niin siis keikat siellä on aina ollut helvetin hyviä. Järjestelyt viimeisen päälle, mikä tietenkin on tärkeintä aina. Mutta eihän niinku tuommoiset keistit niinku samanhenkistä porukkaa niin paljon yhdessä paikassa, bändejä laista laittaa kaikille jotakin, niin eihän niinku voi mennä pieleen mitenkään. Aina on helvetin hyvä meininki siellä. Se on todella totta. Kuulitte jälleen, kyllä tuskassa kannattaa käydä. Todellakin. Jos sun pitäisi valita kolme sellaista kovinta biisiä, jotka saa sut ihan sellaiseen hype-modeen, niin mitkä ne olis? No siis näähän minä olen laittanut nää, siis niinku nämä muut jätkät luultavasti vihaa näitä. Tämä jätkä ei tykkää mistään musiikista kuin kätilöistä. Mutta okei, no siis yksi biisi on tämä, eli Motorheadin Born to Raise Hell. Tässä on vaan niinku semmonen saatana asenne, rock and roll, vittu, mennä ja tapetaan. Aiemminkin soi Ossi Hellraiser, joka on myös toki Motorhead tehnyt sama biisi, sama tekijä ja näin, mutta siinä on kanssa semmonen, että siinä on hienot sanat. Ei välttämättä niinku mikään semmonen jyrää bailubiisi muuten, mutta niinku meikäläisille niinku, siinä on niinku hyvä semmonen sanoma, sanotaanko näin. Ja sitten kolmantena, Modern Talkingin ihan oikeastaan, no Brother Louis, se on aina, siinä on hyvä beat. Näillä mennään. Todella kova. Paljon se näyttää. Ei pitäisi olla paljon, mä oon lopettanut juomisen. Alkoholi on taakse jäänyttä elämää. Kyllä. Miettii. Oho! Ei paljon mitään. Onks teillä siis joku raja, millä pääsee lavalle? No 1.5 on se, mut vielä on 20 minuuttia aikaa. Ai, no nyt hei, alat tiputtelee sit ihan kunnolla. Multa jää kaalia saatana Jouni sinne teest perkele. Oot se kaljan veleikko? Tai muuta pannaan ketsuppimainokset heitteli. Pyöri. Sä voitit! Ensimmäisen erän voittaja, onneksi olkoon. Pienestä oli kiinni. Mestaruus lähenee, mutta ei, tuo oli vasta ensimmäinen erä. Katsotaan tuossa noin, kun joko keikan puolivälissä tai sitten, no voi vaikka puolivälissä ja sitten keikan jälkeen. Kolme erää tämähän, tämä on normaali peli ja katsotaan kuka voittaa mestaruuden, ei voi tietää, aika näyttää. Pelit on vasta alkamassa, nyt täytyy keskittyä enemmän tähän puolustuspeliin ja hoitaa omaa kenttä kuntoon ja sen jälkeen hyökätään ja lähdetään liikenteeseen aggressiivisella meiningillä. Ja otetaan oikeasti kenttähaltuun sinne kokonaisvaltaisesti ja sitten päästään, katsotaan mitä vastustaja tekee. Aija rupeaa trappäämään, se pieni trappi on aina hyvästä, mutta ei se mitään kyllä, mutta kyllä tätä tullaan vielä takassa. Onnea kummallekin, tää it's a gentleman's sport. Kiitos ja virtuaalisydän tuohon. Muistakaa rakastaa toisen, jos te ette löydä rakkautta. Alright, so as you probably saw from the video, we had such a great time with these dudes. And these guys always put on a fucking amazing show, you know, with all the costumes and shit. And I mean, we've known these guys for a few years now, you know, we met them at a festival some years ago when we were playing with Lost Society, and we had just such a great time. And I gotta tell you all, you gotta catch this band live anytime you can, because these guys put on a great fucking show. Alright. Alright, so once again, at this point of the show, we are gonna tell you all who is gonna win the tickets to Tuska Open Air this week. And right now, we'll go back to the venue, Lutakko, and we'll see who wins this week. Roll the clip, please. Alright, people, and right now, we are gonna tell you who wins tickets this week to Tuska Open Air 2017. The winner is... Guitar roll, please, once again.
Thank you very much. The winner is Kaisa Kristiina. Congratulations. Please send all of your information to show@tuska.fi and you'll get your tickets. Thank you very much. And ladies and gentlemen, as this is the 10th episode of the Tuska Show, here you go, something special. The drum roll of the week by none other than Jaska Raatikainen from Children of Motherfucking Bodom. Boom! And right now, as always, I will remind you how you can win tickets next week. All you gotta do is share this video, comment on this video down below, and subscribe to the Tuska Festival YouTube channel. It is so simple. It is so fucking simple. So do it right now, people! And in honor of the Tuska Show episode number 10, here we have it, the 10th fucking lick of the day! Thank you all so much! See you next week! Booyah! Dance by the tri-tail! Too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